Positiivarien onnistujien klubi on vuodesta 2005 valinnut vuoden positiivisimman suomalaisen pomon. Positiivinen pomo on sellainen, joka on näkemyksellinen, rohkea, myönteinen, näkee enemmän mahdollisuuksia kuin uhkia ja on ennen kaikkea hyvä ihmisten johtaja ja tavoitteiden asettaja. Työhyvinvointi, motivoituminen ja sitoutuminen eivät ole ristiriidassa tulokseen ja tehokkuuden kanssa, vaan ne kulkevat käsi kädessä. Näin voidaan sanoa vuoden 2012 positiivisimman pomon Laura Suorsan johtamasta oululaisesta tuutorisyrityksestä, joka on oman alansa, siis kuntoutus-, hoiva- ja asumispalveluja tarjoavalla sektorilla oman alansa voimakkaammin kasvava yritys. Onneksi olkoon nimityksestä vuoden positiivisin pomo Laura Suorsa. Noin. Kiitoksia. Ole hyvä. Tuutoris on siis Oulussa toimiva valtakunnallinen yritys, jonka tilikaudella päättyvä liikevaihto on lähes 6 miljoonaa euroa. Kun sä Laura aloitit toiminnan vuonna 2003, niin osasitko sä silloin kuvitella, mihin asti tuutoris muutamassa vuodessa, siis vajassa 10 vuodessa ehtii, toisin sanoen tällä hetkellä työntekijöitä on toista sataa? No en ehkä ihan näin suuressa mittakaavassa. Tavoite oli kyllä se, että löytäisi semmoista hyvää porukkaa ympärille ja voisi viedä tätä kuntoutusta eteenpäin ja tehdä sitä ihan uudella tavalla, että se oli se minun lähtökohta, tehdä sitä ja viedä se kuntoutus sinne ihmisten arkeen ja saada siihen mukaan semmoista porukkaa, joka haluaa tehdä sitä samalla tavalla. Oli mulla kyllä oikeasti silloin jo unelma, että jonakin päivänä se pääpaikka tai se keskus voisi olla tämmöinen vanha puutalo, missä on kakluunit näin vanhana turkulaisena, niin nyt sitten 8-9 vuoden jälkeen niin sellainen on. Eli kyllä joitakin tämmöisiä pieniä jyväsiä ehkä silloin jo oli, mutta en olisi voinut kuvitella, että ihan näin. Lauran yritys Tuutoris Oy on valittu Suomessa oman kokoluokkansa parhaimmaksi yritykseksi Great Place to Work viime vuonna ja tänä vuonna Euroopan 15 parhaaksi. Mikä teidän tämän työhyvinvoinnin ja se viihtymisen salaisuus oikein on? Kyllähän se lähtee oikeastaan siitä rekrytoinnista, eli siihen niin kuin panostetaan, että löydetään ne asenteeltaan ja persoonaltaan oikeanlaiset ihmiset töihin, jotka viihtyy ja joilla on sama palo tehdä sitä juttua. Eli puhun yleensä siitä, että täytyy olla, mistä tuutoriskin tulee, niin tulee siitä, että täytyy olla tahtoa ja uskoa ja tekemisen meininkiä, oppimisen halua, rohkeutta, innostusta ja vähän sopivaa hulluuttakin. Eli kyllä tämä porukka on sillä sopivan hullua tähän kehittämään tätä toimintaa. Ja kyllä meillä myös se, että ihmisiä kuunnellaan, se on mun mielestä tärkein. He tulee kuulluksi ja heitä kuunnellaan, he pystyy vaikuttamaan asioihin. Niin siitä syntyy se työhyvinvointi, kun kokee, että pystyy ottamaan osaa niihin itseä koskeviin päätöksiin. Ja myöskin sitten se, että ihmisiä huomioidaan, meillä juhlistetaan asioita. Vaikka me tehdään kovasti töitä ja kovaa tulosta, niin se, että ihmisten työviihtyvyys ja siihen panostetaan siten, että esimerkiksi meillä on maanantaisin tuntityöajalla liikuntaa, meillä on yhteisiä tapahtumia, saataan juoksenella tai hiihdellä tuolla missä milloinkin. Ja myöskin tosiaan se, että kun meillä on nämä viikkopalaverit eli silppurit, niin niissä sitten tulee jokaisen tiimin, jokaisen yksilön ääni kuulluksi ja niihin myös vastataan. Et kun nousee esille kysymyksiä, niin niihin vastataan. Ja myös se, että kissat nostetaan pöydälle, meillä on 101 naista, niin kissat nostetaan pöydälle silloin, kun on sen hetki, eli mitä asioita ei jäädä vatkaamaan, eikä myöskään siirretä sinne eteenpäin niitä vaikeita asioita, vaan ne otetaan heti käsittelyyn ja niille etsitään ratkaisut ja sitten mennään eteenpäin. Tulevaisuudessa ehkä nalli voidaan nostaa pöydälle. Laura Suorsa harrastaa myöskin maratonjuoksua. Hän on tullut juuri Las Vegasista, jossa hän on juossut tuonne 4 tunnin pintaan maratonin. Miten sä vertaat oman yrityksen toimintaa ja maratonjuoksua? Siinähän on tietysti pitkäjänteisyyttä ja tietty rytmi ja tämmöinen. Onko niillä mitään tämmöistä analogiaa?
No onhan siinä hyvinkin paljon ja varmaan sitä on käytettykin jo paljon vertauskuvaa, mutta kyllä se, että kun asettaa, että pitää olla tavoitteet ja kun ne tavoitteet sanoo ääneen, niin sen jälkeen ryhtyy sitten tekemään niitä asioita sen eteen, tekee huomaamattakin jo valintoja siihen, eli jos se maraton on sillä tavoitteena, niin sinne on ihan pakko harjoitella sitä, ei lähdetä juoksemaan ihan hetken mielijohteesta ja siellä on niitä välietappeja, välillä tuntuu, että lähtee kulkemaan ja välillä tuntuu, että mikään ei kulje, tehdään erilaisia harjoitusohjelmia ja sama myös yrittämisessä, eli on asetettava se tavoite ja sitten sinne päin mennään, vaikka välillä tuntuukin, että mennään alamäkeä ja tuntuu, että ne mäkivedot ei lähdekään niin hyvin. Ja sitten myös siellä juoksun aikana, että kun sitä juoksua teet, niin mulle tulee henkilökohtaisesti yleensä jossain 27 kilometrin kohdalla se epätoivo. Eli meneminen sinne oman mukavuusalueen ulkopuolelle, niin kuin yrittäjyydessäkin, niin on se, mistä sä löydät itsestä ne vahvuudet. Ja niiden vahvuuksien kautta, että ei aina tarvitse olla sitä, että petrataan tai parannetaan asioita, vaan oikeasti haetaan ne omat vahvuudet ja niiden kautta lähdetään sitten sitä asiaa viemään. Niin kyllä siinä on hyvinkin. Ja tankkauspisteitä pitää olla kyllä, että ilman niitä. Eli se, että mä tarvin siellä muitakin ihmisiä, jotka on siellä tarjoamassa sitä juotavaa siellä matkan varrella. Ja niin kuin sanoin, ne on osallistunut sellaisiin maratoneihin, missä on paljon porukkaa, eli kyllä se porukka tekee sen ja siivittää sut sitten loppujen lopuksi sinne maaliin. Niin, tärkein sana ei ole minä, vaan tärkein sana on me. Ja silloin kun onnistuminen on tietoista ja määrätietoista, se ei koskaan ole vahinko ja se on silloin myöskin toistettavissa. Laura Suorsa, vuoden positiivisin pomo 2012. Vielä yksi kysymys. Missä Tuutoris Oy ja Laura Suorsa on 10 vuoden kuluttua? Laura Suorsa ainakin on tuolla haluaisi olla tanssimassa edelleen flamenkoa, ehkäpä tuolla Espanjassa vähän tiiviskursseja ottamassa ja myös sitten sukeltamassa, mutta myöskin toivon, että on tämän valtavan porukan kanssa luomassa vieläkin tänne Suomen puolelle, mutta tavoitteena on myös mennä tuonne ulkomaille, viedä tätä konseptia ja näitä prosesseja ja näitä tuotteita ja palveluita, niin siellä varmasti se kansainvälistyminen olisi yksi semmoinen haave. Ja missä se Tuutoris olisi 10 vuoden päästä, niin kyllähän on vähän semmoinen ajatus, että meillä oli tämmöinen 15-15-15 ajatus, että 15 vuoden päästä niin meillä on 150 työntekijää ja 15 miljoonaa liikevaihtoa. Vuoden positiivisin pomo 2012, Laura Suorsa. Kiitoksia.